raha joka, jos ne kuulee mua. Mut kai mä voin ottaa hänet pois erikseen sitten. Shadowfati sitä sinun ääni jostain syystä. Rekkaan. Mä vaan rekkaan. Tästä on hermit ja viholliset vasta. Paska juttu on se, että sä voi editoida ulos, jos sä häviät. Kuule, mä kuvaan uudestaan, jos mä häviin. Otatko sä tuli yhden fightin pätkiä? Itse asiassa kyllä mä voin editoida sen pois. No joo, ei se niin vaikeeta. Se ei oo mitään niin advanced editointi. Pelaan Hardia vastaan. Easy. Sitten se on noin laittu tähän, että se kaikki kuulee vaan mitä me tapahtuu. Lol. Se olisi kyllä aika läppää. Jep. No silleen sä viewe. Jep. It's all about the views. All about the views. Reino. Mun pakokeino. Pistä se biisi soimaan, se on niin hyvä. Ei, mä pistän macho miehen tää. Macho mies, älä pistä. Pistä. Se voi päättää. Musiikissa tyyppi. Sad face. Let's go to Firefox, because Chrome sucks. Mä hävisin siis yhden matsin kahdesta. Tää on 1-1. Perkele. We are about to have mita. Tuli lähin matsi ikinä. Tuli niin lähellä toi matsi. Etkö? Soon.
Voi amici, hän on legenda, il classico, mies nimeltään Macho Fantastico. Klassiko, voi on, häntä ei kiinnost, tos on vitsi. Mitäs teet? Oi. Tämä. Mitä? Hienoa. Se on se strippitrikki, kun tuli jotain haastattisia. Jep, jep. Mikä motivoi Avicii? Hän on legenda, il classico. Mies nimeltään... Ei! Mitäs teit? Takas. Katoin sitä. We're the kids in America. We're the kids in America. Vähän menen takas. Tästä spettäjän, mies joka pit... Sit se rekordi ei ees toimi. Kyllä se rekordaa tällä hetkellä. Mwah, easy. Miten pitkään mä oon rekordannut? Perfect. Vittua.